Ei mitään probleemo. Vittu, nehän lataa suoraan tosta. Hullu pitää vähän olla. Ai vittu. Ranne tohon vitu kiveen. Ei kai katota. Oho. Tästä tulee todella tarkka paikka. Ei saa yhtään pudota. Vittu, mie en tosta uskalla alas ajaa. Eli tosta? Niin. En minäkään. Katsotaan hetken. Ensi kerran kun tätä ajetaan ylös, jos ton puun katkaisis sillä, että tästä saisi kato, tästä näin otettua verran niin noitten puitten väliin. Joo. Niin sit siinä olisi joku 2 vaihtoehtoa, niin ei tarvitsisi jonottaa aina tuohon yhdelle uralle. Niin. Vois päästä tänne, ettei tarvitse aina tässä vittu punnertaa. Pääsisikö niinku ihan tuolta jopa niinku tonne kautta? Niinku ihan tuolta puitten sitten. En tiedä. Tää on niinku, tässä on helvetinmoinen homma aina tunkea tuo pyörä ylös. Ei, ajamalla ei mitään. Tästä on hävinnyt montakin senttiä maata. Niin jo. Vittu, pitääkö? Oi. Ei saatana. Tästä kun katselee, niin ei siitä oikein niinku eri linjaa saa. Se menee tuolta, vaikka tuossa menisi 15 tuosta kalliolta, niin se menee väkisinkin tonne samalle ylösnousuun.